Ja kaikki mukaani, käsi heiluttaa oikean käden pyörimään näin, näin, näin. Ja lantio vastapäivään kellon suuntaisesti näin. Ja ylös, ja alas, ja jalka nousee vielä varren mitään ylös. Ja toinenkin näyttää tekevän saman homman. Vaaka pystyy, kaikki mukaani, hop, hop, hop. Kyllä lasten auttaminen on hauskaa. Tänä päivän riemukkaassa keräyslähetyksessä pidetään superhauskaa, pelataan jännittävää bingoa ja mikä tärkeintä, kerätään varoja kehitysmaiden lasten hyväksi. Ole mukana ja auta kotisohvaltasi.